No niin, se olisi Muveks tässä taas. Terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa aiheena ruiskun testaus. Tämähän on nykyään 3 vuoden välein tehtävä juttu. Ennemmin oli 5 vuoden välein ja näitä testauspäiviä aina silloin tällöin järjestetään vähän ehkä harvakseltaan, mutta että kannattaa olla hököllä, jos meinaa tulla käyttöpäivä umpeen. Ja meidän ruisku on 2008 vuoden Hardy Ranger 2500, ja sitä mennään nyt testaamaan tuonne noin parinkymmenen minuutin ajomatkan päähän. Leo, ikkaan katsoja. Elikkä tässä otettiin pumpun tuotot. Ensin pyydettiin laittaa 40 kierrosta, mä laitoin tonnilla ja sinne pikkasen ekstra kierroksia ja pikkasen yli tyhjäkäyn, niin sai 540 vaan mukaan. Ja sitten sanottiin, että lisää. En nyt kattonut paljon sitten oli oikeasti kierroksia tai mitä raktori siis näytti. Chilla ja ryskys on joku 700 litraa vettä. Ja seuraavaksi sitten tuonne katsotaan suuttimet. Ennenkin otettiin jo kaiken näköisiä tietoja tuossa. Täällä sitten tosiaan suuttimista mitataan määriä ja kuinka hyvin ja tasaisesti kaiketi tuloa. Ja no niin, meillä on 720 kerrosta ja siellä on siellä on vähän liikaakin. Siellä oli vähän liikaakin mittarin mukaan. 3,5! Hyvä, kun tuossa pitää välillä vaihdella eikä meinaa kuullakaan, että paljon pitää olla baareja. Ja välillä nyt laitoin 540, niin 4, niin pitää laittaa pikkasen kierroksia koneihin 1600. Ja tonnilla tämä 4 baaria olisi mennyt, mutta kun 3 pyydettiin, niin laitoin 540 ja takaisin 4. Näin se menee, jos siellä mittaillaan niitä. Tuossa mittarissa on jotain häikkää, että varmaan korjauskehoite tulee. Että mutta katsotaan. No, edellisessä klipissä oli 4 baaria ja 540, nyt on tonnilla. Ja kierrokset, no tuuhan tonnissa. Niin on 4,5 baaria ton mittarin mukaan. Mitä se niinku tekö? Mä mittaan, että tuleeko sillä oikealla paineella, että mitä pitäisi. Joo. Joo, mutta saa silti tarkistettua suuttimet, kun vähän saa balanssoitua, mikä se pitää olla tuon mittarin mukaan. Joo. Läpi meni sitten testaustarrakin siellä vielä ja korjauskehotus tuli tuosta, kuten oli puhetta, niin mittarista. Muuten ei kummempaa, suuttimet oli hyvät ja pumppu hyvä. Itse siitä ei tullut palautetta, mutta ei muuta kuin kotia. Tännekin oli vähän vaihteleva tienkunto, mutta yli 20 minuuttia tänne sai ajaa. Noin vaan reissusta selviydytty ja tosiaan täällä on jotain
painemittarin kuntoa. Pumpun tuotto 190 litraa minuutissa 540 voiman oton touhulla 175 litraa minuutin riittäisi. Suutin virtaus 1,21 litraa minuutissa. Kalibrointitietoja tuossa on ajonopeus arveluttavan suuri niin, että saadaan noita pieniä määriä. Mutta se varmaan johtuu siitä, että pitäisi vaihtaa tuo painemittari. Joo. Vaihdettava uuteen painemittari. Ja suuttimet erittäin tasainen käyre. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin metsikittää kuittaa tämän videon osalta. Kiitoksia kovasti, kun katsoitte tämän videon. Me nähdään hei ensi videoissa ja missäkin nähdäänkään. Se olisi moikka moi. Moi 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 moi. Moi